Juu, elikäs meillä on tässä edessämme nyt oma GameCube-kokoelmani. Ostin ihan julkaisupäivinä alkuperäisen GameCubea, sillä nyt on kerääntynyt jonkin verran pelejä. Ja niin, osa on vaihtanut ja myynyt pois, kun en ole tykännyt. Nykypäivänä vähän harvemmin tulee kyllä vaihdettua näitä pois. Eli Rogueopsin ihan hauska peli. Joskus silloin, kun se tuli, niin ostin se ekaa kerran vaihan pois ja sitten löysin sen uudestaan 3 eurolla, niin lunastin sen takaisin. Ihan hauska peli. Sitten on Resident Evil 1 remake. Aivan älyttömän upea. Ehkä oma sitä mielestä parhaita Resident Evil pelejä on juuri tämä remake. Johtuen siitä, että se on erittäin upea ja tunnelma on suorastaan mahtavaa. Mä en pysy yhtään kasassa. Ei se mitään. Seuraavana on Resident Evil 2 on lievä. Oma suosikki, jos puhutaan PlayStation 1 ajoilta, niin on kyllä oma Resident Evil suosikki. Mutta ainoa ongelma on sen, että harmi, että en saanut graafista kuvaa, mutta periaatteessa peli taas graafiseen ilmeeseen ei ole koskettu ton jälkeen. Se on lievä pettymys, kun kumminkin ykkösessä oli upeita uudistuksia, niin tossa ei ollut mitään jännää. Sama koskee 3. Nykypäivänä suhteellisen haasteellista, tai kyllä näitä löytyy, mutta hintatasoltaan ne ovat. Ei ole laskenut julkaisupäivästä yhtä. Ne on aina ollut sen 30. Että jos halvemmalla saa, niin kannattaa kyllä ostaa. Kyllä ne on nykypäivänäkin vielä yllättävän viihdyttäviä pelejä. Noin, sitten on Time Splitter 2. Upea. Eidosen julkaisemme Free Radicalin kehittämä FPS-peli. Saanut aikoinaan Kupelehestä 9.5. Muistaakseni alkuperäisen Raren kehittäjä perusti tai liittyi Free Radicalsin riveihin ja he sitten loivat tämän Time Splitter-sarjan. Ykköstä en ole koskaan päässyt testaamaan. Sitten on Time Splitter 3. Itse asiassa oli mun eka Time Splitter, että kakkosen hommasin vasta tämän 3. jälkeen. Ja kyllä ehdottomasti nousivat kupeella mun suosikeiksi. Tai tämän aikakauden parhaiksi räiskintäpeleiksi omasta mielestä. Huumori. Anteeksi, mä oon vähän sen kauhean tiukassa. Sitten on Fantasy Stars 1 ja 2 ja 3. episodi. Ihan hauska, niitä tuli aikoinaan pelattu aika paljonkin, mutta kyllä on aika tylsää yksi, että moni peleiksi tarkoitettu. Sitten on PN03. Itse asiassa Shinji Mikamin yksi tämmönen harvoja epäonnistumisia niin sanotusti. Mies ei itsekään oikein tykännyt tästä pelistä. Ei kauheasti liiku, mutta arvoakaan pelillä ei ole. Itsekin sain vasta jonkun aikaa sitten tämän hommattu. Ihan hauska. Tai no hauska ja hauska, aika tylsä peli. En suostele. Tai no joo. Jos kiinnostaa, niin sillä on, kun tota katsoo ja sitten katsoo tää Vanquish ja PS3, niin huomaa lievää yhteneväisyyksiä näillä peleillä, että selvästi PN03 on sellainen, mitä Vanquish oli. Ja kyseessähän on samoitten henkilöiden tai Shinji Mikamin pelejä, tai mies ollut mukana näissä. Sitä Eternal Darkness, omaa suosikkikauhupeli GameCubella. Suosittelen ehdottomasti pelaamaan läpi. Siinä on suorastaan nerokkaita ideoita. Ei kauheasti myynyt aikana, mikä mua ihmetytti, koska kumminkin kehuttu peli. Graafinen ilmeni kyllä se vähän vanhattava ja taistelusysteemi myöskin. Suhkot vanhentunut. Sitten on Paper Mario Thousand Year Door. Hieno peli. Tykkään Paper Marioista. En ole kyllä yhtään vielä ehtinyt pelata läpi, että aina on loppumetreillä jäänyt kesken. Suosittelen, vielä joku päivä mä en oo viimeistelen. Sitten on Tales of Symphonia ja Peitten Keitos. Erittäin loistava JRPG-pelejä. Suosittelen nykyään hinnoissansa molemmat, mutta julkaisupäivinä nuo molemmat on ostanut. Ja vähän, paitsi tämän kyllä ostin käytettynä, vähän kärsin. Harmi.
Sitten on Legend of Zelda The Wind Waker. Uri tämä Collector's Edition versio. Tässä tuli mukana tuo Master Questi. Ocarina of Time ja sitä siihen tehty Master Quest-versio. Erittäin hieno teos, jos näin voisin sanoa. Ja seuraavana sitten on Collector's Edition, joka sieltä alkuperäiset Legend of Zelda 1, 2, Ocarina of Time ja Majora's Mask. Eli mulla on nyt 3 kertaa Ocarina of Time, eli alkuperäisenä N64-versiona Wind Wakerin lisänä tuossa bonuslevyllä ja sitten tässä. Ja sitten on Majora's Mask uudet. Ja sitten siinä on vielä demo Wind Wakerista. Itse asiassa tällä on sen verran hauska tarina, että osallistui huvikseen yhteen kilpailuun, josta voit itselleen toisen GameCubea. Sen mukana tuli tämä. Että muuten varmaan tätä omistaisi, jos ei olisi niin hyvä turkea. Oho. Ja sitten siinä vieressä on Legend of Zelda Four Sword Adventures. Oho, ei Star Fox vaan. Tätä ei pitäisi tehdä yhdellä kädellä. Mutta joo, tässä on tosiaan... Ihan hauska peli. Ainoa negatiivinen on tämä. Get Connected. Eli vaatii Game Boy Advance ja linkkikaapeli. Ja niitäkin 2 kappaletta, että voit pelata tää peliä monin pelinä. Tämähän on tarkoitettu perät monin peliksi. Harmi. Ja sitten siinä... Swordsboardin oikealla puolella on Star Fox Adventure. Raren kehittämä viimeisiä GameCuben pelejä, mitä ehtivät kehittää. Alun perin N64, eli Nintendo 64 tarkoitettu tuotos, jonka sitten kehitys vähän venähti, se sitten julkaistiin GameCubelle, ja alun perin piti olla nimeltä Dinosaur Planet, mutta niin, että sitten halusi, että he muuttakaa se Star Foxiksi, niin tulee paljon, että myynti kasvaisi, ja sitten se muutettiin Star Fox Adventureksi. Ihan hieno peli. Ei siinä mitään. Ja Star Foxin vieressä on Beautiful Joy. Capcomin peli. En ole siihen vielä ehtinyt kauhean tutustua. Sain sen vasta ostettua käytettynä. Siihen tutustun, kun taas aikoo riittää. No, F-Zero GX ja Super Smash Bros. Melee. 13 Geisti. Super Smash Bros. Melee oli mun eka peli, ostin silloin GameCubein ja tämän pelin, kun toinen vaihtoehto on Luigi Mansion, mutta mä sitä ei ollut sillä hetkellä päädyin sitten tuohon, ja hyvä valinta oli. Erittäin hyvä peli. Ja sitten on 13. Hieno räiskintäpeli. Shell Shade grafiikalla toteutettu. Erittäin hieno. Joo, ja viimeisenä sitten meillä on Geist. Sittenpä ei ole paljon sanottavaa, ja 13 on tosiaan ihan pätevä peli, suosittelen testauttamaan, sehän saa myös PClle. Ja siirrytäänpä seuraavaksi sitten nopsasti vilkaista N64-pelejä. Eli tässä on laatikossa on vain lähinnä kaikki, mikä mulla on säilynyt. Castlevania N64 Retail-versio. Ihan hauska, ei se niin huonoa, mitä ihmiset väittävät. Lähinnä se kannattaa testauttaa, ja jos et ajattele Castlevaniana, niin se on ihan pätevä. Sitten on Pickbox-versio. Nämä on välyttömän kärsineitä, mutta nuorihan silloin oli, kun nämä sai. On Lylat Wars, tai miten kaikki haluaa kutsua Star Foxiksi. Tuli Rumbleback mukana, älyttömän siisti boksi. Tuo Retail-versio Turo Kykkösestä. Edelleen on oma suosikki kyllä FPS-pelinä. Yllättävän hieno kenttäsuunnittelu, hauskat tasoit, hauskoja vihollisia. Siistiä. Sitten toinen ohjain löytyy täältä. Sitten on Perfect Dark, vieläkin on hinta, vielä keskellä 425 €. En ole viihtynyt pois mukaan jo. Sippi, ai että tää on hieno peli, ai että. Tätä on tullut oma suosikki FPS-peli. Yleivästi on kärsinyt, mutta en sanoin nuoria sitä ollut kuin tätä. Sitten on Duke Nukem 64. Ihan hauska. 2 syysi maksa.
maksanut aikoinaan, kun tämä on lunastanut itselleen. Täällä on, näähän se on tänne tipahtanut. Tosiaan on siirtänyt näitä pelejä vähän näin, että näitä myös pääsis pelaamaan. Tässä on myös kansi päällä, että tämä pysyy vähän pölysuojassa. Siis tämä laatikko. Sitten Pokemon Stadiumin sisältää kyllä tuon Transfer Packin älyttömän hauska. Varsinkin kun on Pokemon Redin, niin siinä on ollut omat koulutetut Pokemonit niin niillä pelailla. Vanhoja koulupapereita tuolla pohjalla. Mario Party 2. Tätä on tullut pelattua niin paljon, että on tullut rakot sormi. Sitten Donkey Kong 64. Yksi parhaita tasoloikkia tällä kyseiselle konsolille. Ja Raren osoittaa ehdottomasti Raren osaavuutta tehdä pelejä. Sitten on Mission Impossible Retail-versio. Itse ihan tykkään. Moni on sanonut, että tämä on aivan älyttömän perseistä, mutta kyllä mä dikkasin pienenä. Vähän Turokkakin pitäisi laittaa. Sitten on Beatle Adventure Race. Älyttömän hauska ajelupeli. Suosittelen kyllä testaamaan. Varsinkin kavereiden kanssa ja hieno kenttäsuunnittelu. Sitten on Turo 2. Aivan älyttömän kärsinyt. Mä vain aikana vaihtunut Mitch Maker, mikä makerin tähän teipattu sun muuta. Harmittaa, että on. Tässä erikoista on se, että pelikartti on... Älä vaan sano, että mä oon teipannut sen puolen, mistä tää pitäis peli ottaa ulos. Pahoittelen lievää kameratärinää, mutta on tosiaan musta. Itse tykkään tästä, on vaan niin saavutin vaikea kenttäsuunnittelu, että mä en pääse sitä läpi. Toinen peli, minkä aikana saan jo synttärilahdessa, oli Shadow of the Empire Star Wars. Itse asiassa yksi lempi Star Wars pelejäni. Tykkään kenttäsuunnittelu aika hauska, vaikka vähän leijailma. Ja sitten vielä Diddy Kong Racing ja Mario. Ensimmäinen peli tietysti oli Super Mario 64. Yllättävän hyvässä kunnossa verrattuna näihin muutamaan muuhun. Ja sitten on Diddy Kong Racing. Älyttömän vaikea. Mutta kyllä mä tykkään. Tässäpä oli lyhyesti minun peliini tällä hetkellä. Tietysti muuttuu paljon, mutta nämä nyt oli, mitkä minulla on täällä omassa opiskelijakämpässäni. Ei mitään, nähdään striimeissä.